kuva tarkoittaa sitä. Then she Nyt mä oon unohtanut kuvat kaikista taloista. Miksei saa käyttää salamavaloa? Se salamavalo on niin kirkas, että se ei ole hyväksi niille esineille, se vanhoja. so interesting. Aina sitä ompelua. Näin sitä kudotaan. Tää ei ole ompelua, tää on kutomista. Mulla on täällä sukkula, jossa on kudellanka. Ja sitten täällä kangaspuiden alla on tämmöiset polkuset, joita polkemalla mä saan nostettua ja laskettua näitä loimilankoja. Eli nyt täällä on joka toinen loimilanka ylhäällä ja joka toinen loimilanka alhaalla. Eli tähän väliin jää tämmönen just sopiva kolo, mistä mä saan heitettyä tän sukkulan läpi. Se pitää heittää.